Tervetuloa. Hyvää huomenta kaikille linjoilla. Tänään meillä on, olemme äänessä siis Lehtiniemen Pasi, johtava konsultti. Ja Sanna Varpukari, toimitusjohtaja soveltosta. Ja tänään muuten, meidän tarkoitus olisi vähän murtaa myyttiä, vai mitä? Joo, myytin murtajat. Eli puhutaan vaikuttavasta kehityskeskustelusta. Aika monen pallo tai pähkinä, joka on ollut tosi pitkään itse asiassa olemassa. Ja miten tämä koko kuvio muuttuu nyt, niin siitä puhutaan tänään. Ja kello 11 on nyt tasan ja kello 11.45 olisi sitten semmoinen toinen tappi, mihin mennessä me pistetään tämä paketti. Ja sitten sen jälkeen, jos joku haluaa jäädä vielä juttelemaan, kysymään kysymyksiä ja ajatuksia vaihtaa, niin se on sitten muutama minuutti sen jälkeen mahdollista. Mutta pyritään tähän, niin päästään sitten uusiin seikkailuihin. Tuli heti Riitalta kysymys, tuleeko tästä nauhoite? Kyllä, kollega Suvi laittoi nauhurin päälle sieltä, niin nämä tarinat jää sitten talteen ja voi katsoa myös myöhemmin. Eli kaikki, ketkä osallistuu tähän, niin saa paluupostina sitten ensi viikon alussa tallenteen. Ja sitten kun me luvattiin, että annetaan materiaalina jotain vinkkejä ja ajatuksia siitä niin kuin kehityskeskustelun käymisestä tulevaisuudessa, sanotaan niin, että se ei ole vielä valmiina, koska me ei ole kuultu teidän ajatuksia. Nyt me käytetään tätä porukkaa tämän niin kuin konseptin muotoiluun ja haastetaan vähän teitä parilla kysymyksellä ja sitä kautta me saadaan aineistoa, mitä me voidaan sitten siinä jakomateriaalissa myös käyttää. Eli tämmöisellä agendalla lähdetään liikenteeseen ja Sanna, otapa parilla sanaa kantaa tuohon ensimmäiseen otsikkoon. Kehityskeskustelu. Mitä se tarkoittaa? Mitä se on tarkoittanut? Katsaus menneisyyteen. Niin. Aika monta kehityskeskustelua on matkan varrella tultu käytyä. Ja jos nyt summataan vähän se, että kun me puhutaan kehityskeskustelusta ja ollaan puhuttu kehityskeskustelusta, niin mistä me yleensä puhutaan? Tästä on tietenkin organisaatiokohtaisia variaatioita, mutta summaisin sen näin, että perinteisesti kehityskeskustelut on ollut tämmöisiä luottamuksellisia kahden välisiä keskusteluja, jotka käydään esimiehen ja alaisen kesken. Ja keskusteluissa käydään läpi sitä alaisen työtä ja työtilannetta ja näiden kehittämistä. Eli tavallaan ollaan oltu hyvin suorituskeskeisiä tässä kohtaa. Se on ollut yksi osa henkilöstöhallinnon prosessia. Mm-hmm. Eli tavallaan johtamisen väline, mutta kuitenkin vahvasti tämmöinen niin kuin henkilöstöosaston tai yksikön koordinoima ja usein suunnittelema. Ja sitä on ohjattu formaalein lomakkein. Ja frekvenssihän on ollut pääsääntöisesti kerran vuodessa. Nyt on kyllä kuullut, että muutamassa paikassa on vähän kiihdytetty prosessia ja käydään jopa kaksi kertaa vuodessa, mutta perinteisesti kerran vuodessa. Ja sitten se sisältörunko on pysynyt melko samanlaisena. Ja tavoitehan on ollut kerätä dataa siitä henkilöstä, sellaista dataa sellaisessa muodossa, että ollaan saatu jonkinnäköinen kuva tietyistä asioista, mitä on haluttu sen niin kuin henkilöstön toiminnasta saada ylös. Ja painotus tosiaan suorituksen johtamisella, suorituksen arvioimisella ja tulevaisuuden tavoitteiden asettamisella. Mutta mites Pasi, miten sä näet, että tällainen perinteinen keskustelumalli, kehityskeskustelumalli istuu tämän päivän ja tulevaisuuden johtamiseen? Tämä onkin tuhannen taalan kysymys. Ja kompaan tuota sun ajatusta siinä, että näähän kehityskeskukset tyypillisesti on ollut tällaisia pistemäisiä. Et se on kerran vuodessa esimerkiksi pahimmassa tapauksessa, tai sitten ei ollenkaan. Sekin on yksi vaihtoehto. Mut otetaan tämä esimerkki kerran vuodessa. Salaiset kansiot jää jäljelle. Eli esimerkiksi alainen käy keskustelu formaalilomakkeen kautta, siitä kirjoitetaan lomakkeet, jotta me täytetään joku HR-prosessi, vaatimus tai henkilöstöhallinnon tämmöinen juttu. Eli ikään kuin jätetään semmoista pysyvää muistijälkeä siitä, että mitä me on sovittu henkilön työroolista ja siinä kehittymistä. Tämä on niin kuin hyvä kysymys, miksi tätä kehityskeskustelua ylipäänsä on syytä käydä. Ja tokihan tässä
tässä niin kuin pyrkii yhdistymään nämä kaksi asiaa. Toisaalta se yrityksen niin kuin tahtotilat, tavoitteet ja sitten se henkilökohtainen rooli, kehittyminen siinä ja niin. Mä oon itse ollut pitkään esimiehenä ja käynyt näitä samoja kehityskeskusteluja. Se on aikamoinen ruljanssi. Mm-hmm. Se pitää tehdä tiettynä aikana. Esimerkiksi edellisvuoden kauden tulokset käydään läpi ja sitten asetetaan seuraavan vuoden tavoitteet. Esimerkiksi se on tammikuun loppuun mennessä tehtävä. Sitten jos sulla on 40 alaista, niin se on niin kuin täyspäiväistä työtä. Muutama viikko ajetaan putkeen niitä keskusteluja. Kädet kuumana kirjoitetaan tuloksia ja that's it. Se jää niin kuin kaikkien, se jälki, mikä jää, on salainen kansio, siis dokumentti jonnekin verkkolevyyn salaiseen paikkaan, josta se tieto ei mene minnekään. Tämä on yksi haaste. Ja toinen on sitten se, että miten ne asiat, mitä siellä sovitaan, niin miten niitä voitaisiin hyödyntää niin kuin jatkuvammin siinä organisaation keskustelussa. Ja tämä tavallaan niin kuin tiedon levittäminen, se, että jos sä oot käynyt oman kehityskeskustelun ja mä oon käynyt oman kehityskeskustelun, niissä on käyty jotain salaisia keskusteluja ja me ei tiedetä toisistamme, niin tämähän on mun mielestä ihan niin kuin johtamisen kannalta ihan mahdoton juttu. Mä ottaisin vähän laajentaisin sitä ajattelua ja oikeastaan halusin nyt melkein romuttaa samantien ton sanan kehityskeskustelu, koska se viittaa semmoiseen niin kuin yksittäiseen pisteeseen. Ja mä nyt kauhistutan teitä tämmöisellä kalvolla, jota mä oon näyttänyt aika monessa paikkaa. Mutta nythän kysymyshän on loppupelissä aina, kun me puhutaan näistä asioista, niin organisaation tavoitteen eteen tehtävästä työstä. Ja onko se henkilö tavallaan sopiva ja osaava ja asennekunnossa ja muuta niin kuin sen tavoitteen näkökulmasta. Ja ymmärtää sen tavoitteen ja ymmärtää oman roolinsa. Kyllä. Juuri näin. Mutta mulle on lukemattomat esimiehet tai johtajat sanonut sitä, että itse asiassa nämä strategiset linjaukset, mitä firmoissa on tehty, niin ne ei oikein näyttele niin kuin mitään roolia. Kun ne on niin isoja sanoja, että hei, haluamme edistää kestävää kehitystä ja haluamme tukea digitalisaation kehittymistä. Ja ne on tämmöisiä puheita, mitä tuolla niin kuin tavoitteessa yleensä kalvolla esiintyy. No, sitten kun se esimiesparka joutuu käymään sen yksilön kanssa sen keskustelun, niin välttämättä ne esimiehet ei itsekään tajua, mitä siellä strategiassa oikeasti sanotaan. Ja sitten ne käy kuitenkin sen keskustelun. Ja kirjaa niitä asioita, niin monesti tämä yksilö pääseekin aika vahvasti niin kuin tuomaan kaikkea omia toivomuksia, näkemyksiä ja painostaa esimiestä niin palkankorotukseen ja koulutuksiin pääsyyn ja uusien projektien saamiseen ja muuhun. Ja siinä on niin kuin jännä klangi, että siinä ei, se tasapaino on vähän niin kuin kysymysmerkki, että kumpi siellä draivaa sitä keskustelua. Mun mielestähän sen pitäisi olla niin kuin tasapuolinen keskustelu, niin kuin even, että kaikki me ollaan samassa veneessä ja meidän itse asiassa yhteinen tehtävä on edistää firman tavoitteita, kehittyy itse omassa työroolissa siihen liittyen. Eikä niin kuin mulle joku esimerkiksi sanoi, että kun tuntuu, että ne toiveet, mitä yksilöt tulee, niin ne on vähän niin kuin semmoista, että toivotaan, että päästään pitsinypläskursseille ja kaiken maailman naurujoukaa ja muuhun vastaavaa, jolla ei ole mitään tekemistä se firma. Ja toisaalta sitten taas semmoista kommenttia tulee sieltä työntekijäpuolelta, että me puhuttiin jostain strategiasta, joka ei liippua mun työtä ollenkaan. Juuri näin. Ja käytiin sitä läpi. Ja lopuksi mä ajattelin vielä, että onko mun pakko olla täällä, että mä en tajua, mitä mä teen tällä tiedolla. Juuri eli näin. Niin se, että se ei aidosti ole vuoropuhelua. Joo. Ja just onko mun pakko olla täällä. Tämä on yksi juttu, mikä on oikeasti tullut vastaan, että alaiset tai tekijät on sanonut, että onko ihan pakko osallistua kehityskeskusteluun, koska se on irrelevantti keskustelu. Just näin, joo. Ja nyt ehkä tämän kuvan kautta mä haluaisin niin kuin raapasta tämän päreiksi, tämän koko sanan kehityskeskustelu, ja miettiä, että pitäisikö meidän mennäkin jatkuvaan dialogiin, jossa tätä ihmisen työrooliin, siihen liittyviin kehitysaskeleisiin, niin käytävää keskustelua käytäisikin koko ajan jatkuvasti joka paikassa. Ja silleen vielä, että kollegat tietää toisistaan ja tiedetään niin kuin
koko organisaatiotasolla, että mitä meiltä odotetaan, ja tiimit ja projektiryhmät ja yksiköt tietää, mikä on heidän rooli tässä pelikentässä, ja sitten siellä tiimeissä tavallaan annetaankin vähän enemmän valtuuksia keskenään sopia niistä kehitystavoitteista ja ikään kuin ratkoo semmoisia vähän avoimia kysymyksiä keskenään, eikä niin, että perinteisesti ottaa esimies tulee ja annostelee niitä siellä kehityskeskustelussa. Tai sitten niin kuin tässä pahimmassa esimerkissä, että esimies on saanut ne strategiakarvot toimitusjohtajalta ja esittelee ne yksilölle samassa formaatissa. Mm-hmm. Eli nyt Sanna, sinun tehtävä on edistää kestävää kehitystä ja digitalisaatiota, toimikaa. Jonka jälkeen taas yksilö on ihan pihalla. Että mä menen tekemään tuota työtä, mitä mä oon tehnyt. Niin, että toivottavasti se unohtaa nämä jutut ja näin edelleen. Eli me tarvitaan keskustelua siitä, mikä on organisaation suunta, isot linjat, prioriteetit, visio, eli mitkä ohjaa niin kuin kaikkia. Sen jälkeen tarvittaisiin keskustelua tänne organisoitumistasolle tiimeissä, että hei, että nyt se johtaja puhuu, toimitusjohtaja puhuu digitalisaatiosta. No mitenkä me käytännössä tällä tiimillä niin kuin edistetään sitä digitalisaatiota? Ja sen jälkeen, kun sieltä tulee, että nyt minun pitäisi lähteä tutkimaan vaikkapa koneoppimista, niin mitenkäs minä henkilökohtaisella tasolla pystyn niin kuin ottaa sen uuden asian haltuun, kehittyä siinä ja minkälaisia keinoja mahdollisesti organisaatio tarjoaa, apua, mahdollisuuksia ja niin edelleen. Mutta käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy käydä paljon keskusteluja. Eli kyllä, missään kyllä. Nimessä yksi keskustelu ei riitä. Ja sitten toisaalta sille luottamukselle pantuvan keskustelulle on paikkaansa. Mutta toisaalta sitten, jos me ajatellaan, että vaikka tämän päivän asiantuntijatyötä, miten sitä tehdään yhdessä, niin pitäisi varmasti sitten lanseerata sellaiset tiimikeskustelut myös. Kyllä. Ja nythän, jos ajatellaan ylipäänsä asioiden puuttumista, mihin kehityskeskustelu sana viittaa, että kehitytään jostain johonkin, niin se tekemisen kauttahan se pirstaloituu tosi niin kuin pieniin asioihin siellä tekijätasolla, täällä yksilön työtasolla. Ja se, mitä mä niin kuin itse tykkäisin ajatella, että täällä tämä niin kuin punainen lanka säilyisi näiden niin kuin asioiden välillä, ja sitä kautta ne rupeaisi ohjaamaan sitä arkista työpäivää. Mutta hei, jotta tämä ei olisi ihan tämmöistä monologia, niin mä haluaisin nyt kuulla oikeastaan kaikkien teidän, ketkä on linjoilla, kommentteja. Eli nyt mietitte sitä vanhaa, kaikilla varmaan enemmän tai vähemmän kokemuksia kehityskeskusteluita perinteisessä formaatissa, niin mitkä on sen perinteisen mallin haasteet? Eli kun ajatellaan, että on käyty sitä ylätason keskustelua, niin tehdään tämmöinen sanapilvi, eli chatissa on nyt linkki, voitte napata siitä ja pääsette antamaan vastauksia tähän kysymykseen, eli mitkä on perinteisin kehityskeskusteluhaaste. Tuosta myös viivakoodin luku kännykällä, niin pääsee suoraan siihen vastausformiin. Eli kameralla tai QR-koodin lukijalla tai tuolla chatissa olevalla linkillä pääsee sisälle tähän meidän kysymykseen. Ja mä avaan sen nyt, niin pääsette antamaan sinne sanoja. Eli perinteisen kehityskeskusteluhaasteet. Mitä meille niin kun ongelmia siitä kerran vuodessa tapahtuvasta niin kehityskeskustelusta noin niin on ja mihin se johtaa? Niin kirjoittakaa sinne kommentteja, me ruvetaan näkemään sanapilveä sitten, että mitä mieltä me tästä asiasta ollaan. Katsotaan. Toimiiko siellä systeemi? Eli nyt kaikki vaan linjaan kiinni. Jokainen ottaa ja antaa ainakin yhden sanan sieltä omalta tietokoneelta. Eli kirjoittaa sanan ja sen jälkeen send-nappulasta painaa, niin se tulee tänne yhteiseen näyttöön. No niin, siellähän se rupeaa paistamaan. Mitä tapahtuu kehojen ja kehityskeskustelujen välissä? Tämä on hyvä kysymys. Jos kerran vuodessa tammikuussa se käydään, niin siinä on 12 kuukautta aikaa asioiden tapahtua.
aikansäännön formaattia ja haaskausta. Joo. Ennakkoluulot harvoin. Ai, toi on mielenkiintoinen, joo. Ja jos siellä samat sanat alkaa esiintyä, niin ne rupeaa kasvamaan koko kasvaa, että voitte myös kompata kavereita. Luottamus rikki, tylsää. Se formaali, siis semmoinen vanha homeinen paperi, jonka kautta se käydään se läpi keskustelussa, se tuntuu semmoiselta niin kuin jäykältä toimintatavalta. Liian virallinen. Joo. Tietyllä tavallahan, kun me sovitaan tämmöisistä esimerkiksi organisaatiossa rahan käytöstä tai ajan käytöstä, niin tarvitaan jotain, joskus tehdä päätöksiä, mutta se tuo on totta, tuo virallisen formaatin niin kuin fiilis, että se ei ole niin kuin aito semmoinen kumpuileva keskustelu, jossa voidaan vaihtaa oikeasti ajatuksia, vaan kyllä tuo pelko on sitten jotenkin sellainen, että jos sulla on hirveän formaali keskustelu, jossa ihmisillä on kuitenkin sen ajatus, että tämä on niinku suoritusarviointi, niin silloin, ja sitten se sun oma niinku mahdollisuus johtaa sitä keskustelua tai edes välttämättä vastata siihen kauheasti, selittää jotain asioita, niin toi on niinku, toi on niin kuin sen kannalta, jos ajatellaan sitä työnantajakin näkemystä, että ihmiset on kuitenkin organisaation tärkeintä resurssia. Joo, että sun pitäisi tietää, missä mennään ja mikä on, niin näyttää siltä, että sitä informaatio ei siirry oikeasti. Joo. Ei tapahdu aitoa vuorovaikutusta. Eikö se jalostu? No ei jalostu. Näkemys ei jalostu, vaan se on niin kuin tämmöistä jäykännä. Ja nyt tulee tässä mieleen just nimenomaan tämä, että onhan siinä, niin kuin siinä datan keräämisessä on niin kuin juttunsa, mutta senhän voi tehdä vaikka Formsilla, Teamsissa ja jokainen saa rauhassa vastata siihen, että eihän sellaisen tietoon tarvitse käyttää sitä keskusteluaikaa. Että vuorovaikutukselle pitäisi sitten jättää kuitenkin tilaa sinne arkeen, eikä suinkaan käyttää sitä tämän tyyppisen datan keräämiseen. Joo, toi on hyvä pointti. Mä itselleni poimin tämän ajatuksen tästä, että jos meillä siellä halutaan tietää esimerkiksi edellisen kauden tulokset, nehän on tyypillinen asia, mitä käsitellään kehityskeskustelussa, niin voisiko ne nyt hyvänen aikaan välittää koko tiimille tai organisaatiolle kertalaakista, ettei niitä siellä erityisesti käydä läpi. Toki se sun näkökulma, että jos sulla on joku palkkiojärjestelmä kiinni jostain mittarista, että se niin kuin konkretisoidaan, että näin tämä on mennyt. Mutta se tiedon jakaminen tai palautteen saaminen molemmin puolin, niin voidaanhan se tehdä tämmöisellä nykyaikaisella työkalulla. Vaikka tällaisella Lidolla tai Formsilla. No sekin on totta. Niin, tämäkin antaa aika paljon informaatiota, että jos ajatellaan, että me nähdään tästä kyllä niin kuin se koko kirjo. Kyllä, kyllä. Joo. Tilaongelmaa, tunteiden kohtaaminen. Tavoitteet puuttuu. Ja mehän ei olla mitenkään siis Suomessa mitenkään erityisen hyviä keskusteleen. Että se vuorovaikutus on varmaan semmoinen, mitä meidän täytyy harjoitella, jolloin se lisää niitä paineita siihen yksittäisen, vuosittaisen tilanteen kyllä, niin kuin hyödyksi käyttämiseen. Kyllä. Ja se paine, mitä esimiehet on ja alaisetkin myös se tekijät kommentoinut, että perinteinen malli ei ohjaa sitä päivittäistä työtä millään tavalla. Joo, ja sen mä kyllä allekirjoitan itsekin kehityskeskusteluja pitäneenä ja lomakkeita tehneenä, että olisin voinut tehdä paremmin. Joo. Ja tämä on nyt se näkökulma, minkä mä palataan tuohon ysikenttään. Että jos meillä tämä keskimmäinen rivi tästä taulukosta puuttuu, eli niiden isojen kuvien konkretisointi sulle niin kuin tiimitasolla vaikka lyhyempään aikaikkunaan, että hei, nyt meidän tammi-maaliskuussa pitäisi saada nämä asiat aikaan, eikä niin, että meillä on se tammi-joulukuun. Ja tämä on niin kuin yksi keino siihen, että me niin kuin lisätään, että me käydään toki ehkä ne strategiset toimitusjohtajat, voi vaikka auditoriassa kertoa, että mitkä meidän talolinjaukset tai visio. Mutta sitten taas tämä organisoituminen tässä yhteydessä niin voisi tarkoittaa semmoista, että me tiimin kanssa tai yksikön ryhmien ja sen omien tiimien kanssa niin kun lähdetään miettimään, että okei, noiden painopisteiden mukaan, mikä on se meidän homma, mikä me saadaan valmiiksi vaikka ensimmäisen 3 kuukauden aikana.
ja sitten seuraava 3 kuukautta, seuraava 3 kuukautta, eli tavallaan mennäänkin tämmöisen vähän lainausmerkissä projektimaisen työskentelyyn. Joo, kyllä mä luulen, että kaikki kaipaa sitä, että nyt täällä on niin kuin norsu kerralla syötäväksi aina, ja tässä nykyisessä muutosvauhdissa se on niin kuin mahdotonta. Joo, joo. Ja se on niin kuin inhimillisesti katsoen niin kuin turhaa. Ja kyllä mä niin kuin kirjaisin tästä sanapilvestä ylös sen, tavallaan niin kuin just sen ajatuksen, että se vuorovaikutushetki ei ole tiedon keräämisen eikä tiedon jakamisen paikka. Eli tavoitteet unohtuu, nyt jos ne tavoitteet on salaisissa kansioissa, niin unohtuuhan ne. Tai jos ne on puheissa, niin ne unohtuu. Mutta sitten kun ne tuodaan päivittäisen johtamisen välineisiin, niin ne on jatkuvasti läsnä. Ne on kanbaneissa, ne on Teamsissa, muualla, jossa me tehdään niin kuin niitä tavoitteita todeksi. Mä rakennan aasinsillan tästä sanapilven yhdestä kommentista, suoriudunko hyvin tähän meidän seuraavaan muutospaineet kohtaan. Eli nyt niin kuin se, että jos ajatellaan, että kerran vuodessa tai vaikka 2 kertaa vuodessa pitäisi odottaa, että sä saat jonkun vastauksen sille, suoriudunko hyvin, niin eihän se ohjaa sun työtä. Eli kyllä tämä ihmisen täytyy saada tieto siitä, että miten se suoritus osuu siihen tavoitteeseen ja käydä sitä keskustelua. Et se on niinku tosi, tosi haastava. Tässä siis muutosvauhdissa, mitä me nyt käydään, niin kompleksisessa ympäristössä, missä me nyt työskennellään, niin se on niinku huomattavasti tärkeämpää kuin ennen. Ja enitenhän tässä näkyy tämä niinku työelämän muutos. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja ihmiset kaipaa paljon enemmän palautetta kuin mitä ne saa. Tämä on suora toive tekijöiltä, että tekijät haluaa, että heidän niin kuin työssä onnistuminen huomataan. Ja sitten toisaalta tekijät haluaa myös sitä priorisointia ja ohjausta siinä tekemisen aikana. Ja jos meillä ei ole näitä tavoitteita konkretisoitu tekemiseksi eikä niitä seurata missään, niin onhan se ihan selvää, että tämä keskustelu jää käymättä. Totta. Ja siinä mielessä nämä muutospaineet varmaan meillä on yhteisiä. Toki toimintaympäristön muutos on kaikkein suurin meillä, COVID tietysti kaikilla hyvästi tästä muistissa, mutta yhtä lailla se työfragmentoituminen meillä niin kuin pirstaloituu sinne asiantuntijaorganisaatioihin tämä tekeminen niin pieniin paloihin, että siinä on oma haaste hallita sitä niin kuin yhdenmukaisella tavalla. Frekvenssi, mihin jo viittasit, että kerran vuodessa ei riitä. Riittääkö kerran kuukaudessa? Ei tiedä. Ei tiedä. Mä sanoisin, että kyllä meidän olisi syytä ehdottomasti lisätä sitä erilaisten foorumeiden kautta käytävää keskustelua merkittävästi. Ja laatuu siinä mielessä, että siellä puhuttaisiin niin konkreettista asioista, eikä tämmöistä yläpilven höttöasioista. Formaatti, sama homma. Että se olisi enemmän epämuodollista kuin niin kuin tiedon kirjaamista johonkin järjestelmään jonkun järjestelmän takia. Ja tällä kaikella mun mielestä niin kuin voitaisiin antaa vähän tukea siihen johtamisparadigman muutokseen. Että kyllä ihmiset odottaa sitä, että he niin kuin sais vähän niin kuin itsekin päättää siitä, mitä heille tapahtuu. Mutta että se strategialinjat tai yrityksen tavoitteet ohjaisi. Ja se vaikuttamisen tarve ja se vaikuttamisen mahdollisuus, niin ne on varmaan sellaisia tekijöitä, jos me ajatellaan johonkin 80-luvun kehityskeskusteluideologiaan, että se, että me annetaan mahdollisuus, että kyllä johtokin haluaa tietää, mitä mieltä ihmiset on. Ja niin kuin ajatella, että otetaan se niin kuin fiksujen, sitoutuneiden ihmisten näkemykset, siitä, mihin me ollaan menossa ja miten me ollaan onnistuttu niissä valinnoissa, mitä me ollaan tehty. Tavallaan semmoinen niin kuin strategiakeskustelun arkipäiväistäminen olisi ehkä tarpeen. Ja omasta puolesta voisin sanoa tässä kohtaa, että aika moneen näistä muutospaineista on pystynyt vastaamaan näillä nykyaikaisilla työvälineillä. Eli meillä käytössä on Microsoftin Teams, jossa aika moni asia näistä niin kuin tästä niin kuin frekvenssistä pystytään vaikuttaa siihen, että ollaan ihan eri tavalla saatavilla, voidaan tehdä niin kuin asia kerrallaan, käsitellä jotain asiaa tiettyjen ammattiryhmien kanssa tai vaikka koko firman kanssa, pystytään tukemaan sitä tiimin toimintaa, jakaan tietoa, kysyyn tietoa. Joo. Se ei tietenkään korvaa sitä vuorovaikutusta. Joo.
mutta se on iso lisä. Se antaa lisää sen matkan tekemiseen tilaa. Että nyt kun tekijät lähtee niin kuin omia hommiansa tekemään, että he myös niin kuin raportoi, vähän hassu sana, mutta kertoo siis jonkun Teamsin kautta muille, että hei, mä oon tämän homman tehnyt, se on nyt valmis, jonka jälkeen yksilökin voi onnistua siinä omassa tehtävässään palakerralla. Mm. Mutta se edellyttää kyllä esimiesten tai esihenkilöiden ja johdon läsnäoloa siellä välineissä. Sun pitää olla myös siellä tavoitettavissa. Sun pitää lukea niitä, niin kuin olla itse aktiivinen vaikuttaja siellä. Teamsihän voi esimerkiksi olla tämmöisen tiimityövälineen koordinointityökaluna se yhteinen kyläkaivu, johon me kokoonnutaan. Se on se kokoontumispaikka. Vähän niin kuin fyysisessä maailmassa se on se pyöreä neukkari tai kahvihuoneen pöytä, mutta tänä päivänä se on niin kuin Teams. Me ollaan siellä etäkokouksessa, mutta se tieto, mitä me käsitellään, onkin meillä niin kuin kaikilla samanlaisena näkyvissä, eikä se fragmentoi. Tämä on hyvä pointti, ja sitten se edesauttaa sen, että yksilö myös kun nämä asiat valmistuu, niin hän kokee, että hän saa aikaiseksi, hän kokee, että kehittyy ja oppii tekemään. Mm. Ja kyllä se läpinäkyvyys on myös tosi tärkeä. Se on sitä palautteen saamista ja se on sitä vuorovaikutusta, että nähdään, että mä oon suoriutunut tästä ja muut pääsee ehkä siitä eteenpäin, tuo mihin sä aikaisemmin viittasit. Ja samanaikaisesti myös tämmöinen keskusteluyhteys tuonne johtajien pöydälle on auki. Ja meillä on niin kuin konkreettiset välineet ja tapa käydä sitä keskustelua koko ajan, joka päivä, että hei, kun sä arvokas toimitusjohtaja sanoit, että digitalisaatiota olisi edistettävä, niin nyt me ollaan tässä meidän projektissa pistetty tämä manuaalinen prosessi automaattiin. Ja katoppas, mitä tuloksia ollaan saatu. Tekijätkin voi niin kuin näyttää konkreettisesti matkan aikana, että me ollaan tehty aika huikeita juttuja. Okei, no mennään sitten vähän pureskelemaan tätä vinkkiosastoa, että millä tavalla ehkä niin kuin tämmöistä keskustelua voisi tulevaisuudessa käydä. Niin mä kyllä haastasin siihen, että me haettaisiin nyt sille yksilön kehittymiselle monenlaisia paikkoja, monenlaista formaattia. Että tavallaan toi ylätason keskustelu strategiapuheesta strategiatekoihin, että johtajienkin tarve on sieltä vähän niin kuin enemmän konkretisoida lyhyemmän aikataulun niin kuin etappeihin tätä tekemistä, eikä vaan, että heitellään semmoisia avoimia palloja, että hoitakaa. Vaikkapa tämmöisellä vuosikelloajattelulla, että meillä on kvartaaliteemat, mitä me halutaan organisaatiossa edistää, ja sitä kautta me voidaan niin kuin priorisoida ihmisten niin kuin ajatustyötä. Että hei, tammi-maaliskuuta me keskitytään kaikki näihin asioihin ja tehdään tämä homma paketti ja sitten siirrytään seuraavaan. Ja sitä kautta saadaan myös tämä mandaatti kaikille sille, mitä siellä tiimitasolla tapahtuu. Joo, ja tuossa on tärkeää myös se, että muut tietää, mikä on meille tärkeä. Onko meillä yhteinen tärkeä asia? Onko teille nyt toi tärkeä asia? Missä mennään? Eli tavallaan se prioriteettien läpinäkyvyys. Joo. Ja sitä kautta meillä on kuitenkin ne yhteiset arvot ja kulttuuri, mitkä sieltä ohjaa ja luo sitä työlle sitä merkittävyyttä, että hei, jokainen on tekijänä arvokas lenkki. Mm. Sitten taas kun pudotetaan tiimitasolle, niin mä tykkäisin ajatella niin, että myös projektipäälliköt, tiimivetäjät voisi käydä kehityskeskustelua ja niiden niin sanotusti tekijöitä tai alaisten kanssa, vaikka he ei ole linjaa. Ehdottomasti. Että kun tiimi saa jonkun tavoitepallon, niin otetaankin se tavoite niin kuin yhteisen suunnittelupöydälle ja ruvetaan miettimään, että mitenkä me tämän tiimin kanssa tämä homma hoidetaan. Matti tekee sitä, Pertti tekee sitä, Liisa tekee tätä ja yhdessä niin kuin mietitään. Ja tällä tavallahan nyt tietenkin toimii tänä päivänä tämmöiset ketterät kehitysorganisaatiot joka tapauksessa. Että se varsinainen niin kuin tekemisen ohjaaminen ja myöskin jos me tarvitaan ottaa haltuun jotain uutta, minkä se työ vaatii, niin se sovitaan tuossa tiimissä. Joo, ja nostaisin, että aika monessa kohtaa se on se tiimi tai se projektiryhmä on itse asiassa niin kuin tärkeämpi sen arkijohtamisen kannalta kuin se formaali esimies. Se on tavallaan sen merkitys on jotenkin liudentunut tosi monessa mallissa. Tai siinä on ehkä tämmöinen hallinnollinen aspekti, joka ei kuitenkaan vie välttämättä sitä työtä eteenpäin.
Kyllä, on. Joo. Ehkä tuolla me päästäisiin paremmin niin kuin semmoiseen, siis rakentaa kulttuuria, jossa me koko ajan asetetaan itsellemme selkeitä, yksiselitteisiä tavoitteita, konkreettisia, tuotospohjaisia tavoitteita. Ei niin, että me niin kuin siellä kehityskeskuksella kerrotaan, miten sä sitä työtä teet, vaan annetaan, että hei, ota sä tämä pallo nyt, sun pitäisi tehdä nyt tämä automaatio tuohon prosessiin. Ja vastaat, teet sen niin kuin haluat, mutta aikaa on niin kuin maaliskuun loppuun asti. Joo, ja tämä on niin kuin mun mielestä tärkeä eli asia, kun niin kuin me puhutaan vuorovaikutuksesta ja keskustelusta, niin sitten kuitenkin se, että siitä tavoitteesta, aikataulusta pitää selkeästi sopia. Kyllä, kyllä. Ja miksi? Koska nyt jos me ei tiedetä ihmisten osaamista ja kykyä suoriutua niissä tehtävissä, niin se ei toimi, jolloin me tarvitaan sitä hiljaisen tiedon vaihtoa ja keskustelua esimerkiksi tällaisista asioista, että miksi tämä tavoite on relevantti tälle organisaatiolle tai tälle tiimille. Pystyykö se Matti suoriutua siitä tehtävästä? Onko se hänen mielestään saavutettavissa? Ja motivoiko se? Että onko se nyt niin kuin kiinnostunut vai joudutaanko ajamaan käärmettä pyssyyn, että henkilö, joka ei ole vähempään kiinnostunut jostain machine learningista, niin joutuu lähteä opettelemaan sitä. Hän ei ole niin kuin todellakaan mukavuusalueella. Nämä on tärkeitä keskusteluja, niin kuin tavoitekeskusteluja. Tätä pitäisi käydä koko ajan. Ja tiimissä hyödyntää. Tämä niin kuin mahdollistaa sen, että ihmiset saa hyödyntää omia vahvuuksiaan. Mm. Ja toisaalta niiden ei ole pakko mennä sinne, joka tuntuu epämiellyttävältä. Ja mä en nyt tarkoita sitä, että eikö pitäisi oppia jotain uutta ja opetella uutta, vaan tarkoitan sitä, että jos joku asia ei ole luontaista, tai vaikka elämäntilanne on sellaisessa vaiheessa, että ei ehkä pystykään jotain haastavaa uutta asiaa, niin se antaa niin kuin mahdollisuuden tiimin kesken sopia työn jaosta. Joo. Jos ajatellaan niitä pisteitä, mihin viittasit, jos täällä se perinteinen kehityskeskus on yksi piste kerran vuodessa, niin tämähän on niin kuin tiimin sisällä tapahtuva kommunikaatio, voi olla vähintään kuukausittaista tai viikoittaista, jossa tiimi keskenään sopii työnjaosta, tehtävistä, tavoitteista tällä tavalla niin kuin lennossa. Ja se on mun mielestä osa kehityskeskustelua, koska ihmiset tänä päivänä kehittyy työtä tekemällä. Se ei ole niin kuin, että nyt mennään työstä pois jonnekin 3 päivän kurssille jonnekin Itä-Pasilaan sieltä mainitsemattomaan paikkaan. Se ei ole enää tätä aikaa. Et pitäisi niin kuin jatkuvasti pystyä niin kuin tavallaan lennossa sopimaan asioista ja järjestää siihen tarvittava apu. Että osaaminen saadaan kuntoon uusien asioiden kanssa nopeasti, välittömästi. Ja sitten myös se motivaatiopuoli ja tämmöinen henkinen halu tehdä sitä asiaa, huolehditaan, että tiimihenki on kondiksessa ja meillä on hyvä tehdä yhdessä onne. Ja me tiedetään, missä kukakin menee, joka on sen yhteistyön tekemisen kannalta kuitenkin tärkeä. Ja mä ehkä tuossa vielä tuossa niin päivittäisjohtaminen ja työn tekeminen tuossa kohtaa, niin nostaisin esiin se meidän oman kokemuksen tästä, kun me ollaan jakaannuttu soluihin ja solut on saanut sitten aika vapaasti päättää siitä, että miten he kohtaa. Niin pääsääntöisesti kaikki solut on sopineet viikoittaisesta nopeasta tiedonvaihtoa. Palaverista, jolloin voi pyytää apua, jos tarvii apua. Eli tavallaan sitten, kun nämä tiimit on saanut itse päättää siitä omasta ajankäytöstä ja kohtaamisesta, on koettu tärkeäksi se viikoittainen tapaaminen, jota ei olisi osannut asettaa heille ikään kuin etukäteen tai sanoa, että millä tavalla. Ja se on aika tehokasta, se on aika lyhyttä. Se on niin kuin ennalta suunniteltu, siinä voi olla joku teema tai sitten joku voi pyytää jotain aihetta, joku voi alustaa ja vetää ja sitten päästään taas eteenpäin. Et kuitenkin sit siinä kohtaa vuorovaikutus on tehokkain tapa jakaa sitä tietoa monelta monelle. Eli silloin taas sitten se sitä voidaan jatkaa siellä Teamsissa. Mutta sen, niin kuin, vaikka ihmisillä on kiire, he on kokenut tärkeäksi sen, että on se kohtaamishetki. Eli toisaalta tässä on niin kuin se juttu, että tämä iso tavoite, mikä siellä on organisaatiolle asetettu, niin on niin kuin elää siellä Teamsissa ja tiimi pilkkoo sitä paloihin konkreettisiin tekemisiin ja sopii siellä keskenään, että miten me tätä hammaa niin kuin viedään vaiheelta eteenpäin. Yksi semmoinen näkökulma, minkä heittäisin, on se, että tänä päivänä se esimies ei välttämättä edes tiedä, mitä ihmiset tekee.
Eli jos on tämmöinen perinteinen organisaatio, linjamanageri siellä, niin kun kuitenkin tekijät on levitetty matriisissa tai tämmöisessä projektiorganisaatiossa sinne tänne tonne, ja jossakin liiketoimintaympäristössä voi olla vaikka konsulttibisneksessä, ne on asiakkaalle, jolloin esimies näkee niitä ihmisiä kerran vuodessa. Mm. Ne ihmiset ei käy edes omalla toimistolla sen useammin, niin se esimies ei välttämättä oikeasti tiedä niin kuin mistään mitään. Ja tällöin niin kuin taas hajottaisin sitä, että kuka näitä keskusteluja käy. Voi olla, että se toimitusjohtaja käy sen visiopuheet, tiimeissä voidaan miettiä sitä organisaation sisäistä niin kuin yleistä organisoitumista. Ja sitten taas projektia tämmöisissä tai niissä, niin kuin työn ohjauksessa me voidaan hyödyntää itse aika paljon niin kuin vaikka verkostoa, ulkopuolisia tahoja. Just tänä aamuna vedettiin minun ehkä tärkeimmän oman henkilökohtaisen kollegan kanssa taas yksi settiä ja opittiin uutta, ja hän on ihan eri firmassa töissä. Eli nyt ei välttämättä ole enää edes niin kuin saman firman palveluksessa ne ihmiset, jotka käy näitä kehityskeskusteluja. Joo, totta. Hyvä pointti. Eli jos ajatellaan, että meillä on huippuammattilaisia, onko ne sitten koodereita, projektipäälliköitä, whatever, niin heillä saattaa olla tämmöisiä ikään kuin intressiryhmiä, ammattipraktiikka, niin kuin ryhmittymiä ulkopuolella. Ne voi olla yhdistyksiä tai ne voi olla jotain muuta. Verkosto, internetistä toimivia verkostossa toimivia foorumeita, jossa itse asiassa ammattilaiset kehittää omaa työtään yhdessä, eikä se esimies. Ja että miten taas niin kuin suhtaudutaan siihen, että me annetaan valtuuksia, vapauksia, että mene seminaareihin, käy niissä sessioissa ja tuo sieltä tullessa. Mm. Joo, ja just tämmöinen klubiutuminen, että tietyn asian ympärille kerääntyy ihmisiä organisaatiosta riippumatta, työtehtävästä, toimialasta riippumatta, joita kiinnostaa samat asiat. Kyllä. Ja kyllä. Se on ehkä semmoista tulevaisuuden tekemistä sit siinä verkostomaailmassa. On. Ja sitten samalla siinä kehittyy ei pelkästään se syvä osaaminen, mutta myös tämmöiset työelämätaidot, kommunikaatiotaidot, vuorovaikutus, innovaatio, muut taidot, millä tavalla ihmiset niin kun saa hulluja ideoita keskenään ja sitten lähtee sitä toteuttaa eteenpäin. Ja tärkeä benchmarkkauskohde, koska nyt niin kuin se omassa organisaatiossa benchmarkkaaminen, niin se on, siinä on kuitenkin aina näkemysvaje. On, alkaa niin kuin kapenee, ja mitä enemmän me tässä saman pöydän ympärillä samaan porukan kanssa niin kuin pyöritään, niin kyllä ne ideat alkaa loppua. Mutta sitten kun sinne tuleekin joku ulkopuolinen, tai mä käyn jossain, niin vau, mitä ideoita, ja sitten niiden edistän. Että kyllä se näin, paljon puhutaan tästä itsemääräämisoikeudesta ja itseohjautuvuudesta ja motivaatiosta, niin se, että me niin kuin erilaisilla kehityskeskusteluilla ja kehittymiseen panostavilla toimilla täällä, niin vähän lisätään sitä niin kuin itsenäisyyden tunnetta, että sä saat niin kuin tohon suuntaan, kun me ollaan menossa, niin sä saat hakea niin kuin vähän itsekin niitä eri puolelta niitä apuja, jolla sä selviät tässä ja kehityt koko ajan. Ja oot osa joukkoa. Hei, sä oot osa tärkeä lenkki ketjussä. Etkä tee niin kuin merkityksetöntä työtä. Ja sitä kautta voit näyttää muille osaamista ja hankkia sitä niistä paikoista, mistä se on niin kuin järkevää. Eikä niin, että kehityskeskusta kerran vuodessa odotellaan 12 kuukautta. Voin puhua, että voisiko osallistua johonkin tilaisuuteen. Joo, se on ihan oikeasti totta. Ja tuossa just tällaisissa asioissa, että jos me ajatellaan niin kuin tähän vanhaan maailmaan, johon sitten paljon liittyy se hallinnoinnin tarve, kontrollin tarve sieltä työnantajasta käsin, esihenkilöistä käsin, niin se kyllä on tässä nyt sitten purkomassa. Että ei tehokkaampaa motivaation tappajaa ole kuin mikromanagerointi väärässä kohtaa. Tai sitten toisaalta se, että joku muu tietää, mikä on sulle parasta. Aivan. Että tässä on niin monta sellaista tekijää, jotka liittyy nyt siihen ihmiskäsitykseen ja just siihen johtamisparadigman muutokseen, niin kuin sä aikaisemmin jo tuossa nostit esiin. Hei, antakaa nyt kommenttia toiseen kysymykseen. Mä laitan... Meillä on 4 minuuttia. Joo. Nopeat vastaukset. Eli nyt saatte sinne samaan slidoon. Mä
heitän toisen kysymyksen. Mikä olisi teille henkilökohtaisesti, mitä tapahtuisi, jos ajattelette henkilökohtaisesta näkökulmasta, jos mentäisiin tämmöisen jatkuvan dialogiin, jossa itse asiassa aika suurella drivilla me itse ajetaan sitä myöskin, pidetään omaa rattia kädessä. Et jos kehityskeskustelu olisikin jatkuva dialogi, mutta että meillä olisi yhteinen paikka, missä asioita seurattaisiin, mitkä tämmöisen niin kuin, asian vaikutukset olisi? Ja mitä hyvää tästä seuraisi? Joo. Erilaisen tiedon lisääntyminen, se on kova juttu, että miten me lisätään nimenomaan hiljaista tietoa. Se on ihan äärimmäisen arvokasta. Tavallaan näissä tässä on nyt monta samaan asiaan. Se, että sä, ja tämä liittyy aika pitkälle tähän liittyneisyyden tunteeseen, joo, oppimiseen, osaamiseen, itsenäisyyden. Luottamus on erittäin hyvä. Joo. Opitaan tuntea paremmin toisia hyvässä ja huonossa ja päästään niin kuin haastavista tilanteista eteenpäin. Tunne, että saa osallistua, vaikuttaa. Se on niin kuin, se menee todella syvälle. Kyllä. Ja jos se tunne puuttuu, niin kyllä on niin pirullinen fiilis. Joo. Ongelmien esiin nostaminen ennakoivasti ja nopeasti. Tämähän on niin sellainen juttu, että me odotetaan niiden ongelmien ratkaisua 12 kuukautta pahimmillaan, vaan että se ratkaistaan heti. Ja siellä, missä se ongelma voidaan ratkaista, eikä niin, että aina kehityskeskustelu olisi tämmöinen eskalointikanava. Ja melkein sanoisin sen verran vanhana esimiehenä, että aika harvoin kuitenkin sit siellä kerran vuodessa tapahtuvassa kehityskeskustelussa ne aidot ongelmat nousee. Silloin tämä on niinku tosi hyvä tietenkin, että me pystyttäisiin reagoimaan ennakoivasti. Me pystytään varautumaan, valmistautumaan, ymmärtämään. Kyllä. Hiljaista tietoa sieltä. Kyllä. Ja mikä parasta, tietäisin tekeväni oikeita asioita. Niinpä. Motivoivaa. Joo. Joskus luin hyvän kirjan, jossa otettiin kantaa tähän, että huippuasiantuntijatkin tarvii sitä palautetta. Ja vaikka sä olisit kuinka guru, niin siitä huolimatta on ihan hyvä, että sun tiimi tai sun esimiehet huomaa sen, että on tehty hyviä juttuja ja ollaan onnistuttu. Et sitä kyllä kannattaa niin kuin ruokkia tälläkin tavalla. Kyllä, ja jos tähän loppuun vähän tiivistää tätä käytyä keskustelua, kiitos hyvistä kommenteista. Niitä saa vielä laittaa. Niin, ehdottomasti mahtuu tuonne mukaan, mutta ehkä niin kuin sellainen, että nyt meillähän ei ole tarjota mitään viisasten kiveä tai temppua tähän kehityskeskustelujen uudistamiseen ja keskeinen asia on se, että me siirryttäisiin siihen jatkuvaan dialogiin. Joo. Ja saataisiin sitä kautta sitä vaikuttavuutta. Sitten me ollaan, silloin me ollaan niin kuin kohtaamisten maailmassa. Ja sitten meidän täytyisi opetella sitä aitoa vuorovaikutusta, olla kiinnostuneita toisistamme ihmisinä, ymmärtää. Just näin. Ja nyt me siirrytäänkin sitten sellaiselle vaikealle alueelle, jossa meillä riittää webinaariaiheita vielä koko ensi kevääksi, että miten tämä kaikki tehdään, miten meistä tulisi parempia vuorovaikutuksessa. Ajatelkaa, mä kirjoitin yhden postitlapun tänne näin, jossa lukee, että siirryttäisiin kehityskeskusteluun, se sana pitäisi kuopata jonnekin, salaisten kansioiden, yksilön salaista kansioista tämmöiseen kaikkien yhteisen dialogin, jossa kuitenkin meillä olisi se kyläkaivo, jossa me ylläpidetään näiden tilanteiden tavoitteiden tekemisen tilanteiden statusta ja kerrotaan aktiivisesti toinen toisille, jolloin se läpinäkyvyys tämän tekemisen suhteen on, että kuka tahansa pääsee katsoa, mitä tässä firmassa tapahtuu. Ja sitten kun me kohdataan jollain ennakoimattomalla porukalla, hei, me voidaan saada jotain huikeita ideoita siitä, mikä me ollaan yhdessä jo kehitetty. Eli tietyllä tavalla myöskin tämmöinen ongelmien ratkaisu ja kaikkien tilanteesta niin kuin eteenpäin meno on sujuvampaa, eikä niin, että me tukeudutaan tähän niin kuin sit infoähkyyn tai siihen, että tilannekuva on niin hajallaan, että me ei pystytä yhteistyötä. Joo, tämä on haastava asia, haastava aihe ja miten me sanotaan, annetaan aikaa kohtaamiselle. Se on varmaan se taikasauva tässä.
Eli se, mitä meidän pitäisi työpaikoilla tehdä, niin meidän pitäisi varata aikaa erilaisille kohtaamisille sekä viikkotasolla että niin kuin ison kuvan tarkasteluun, toisaalta yksilökeskusteluihin, vantuvan keskusteluihin, tiimikeskusteluihin ja sitten semmoisen koko organisaation vuoropuheluun. Joskus voi olla hyvä paikka sillekin vähän overall-keskustelulle, että istutaan kahville ja katsotaan, miten tässä nyt on yleisesti ottaen mennyt. Mutta se pitäisi nyt erottaa siitä päivittäisjohtamisesta myöskin, että läpinäkyvyydellä me varmistetaan se, että ne oikeat asiat tapahtuu siellä arjessa, ja sitten meillä on kuitenkin semmoisia välillä semmoisia ikään kuin helikopteriperspektiivi, happihyppyjä, että lähdetään hekäämään tuolla jossain ulkona lounaalla ja mietitään sitten, mitä tässä nyt oikeasti kannattaisi tehdä. Aamen. Hei, aamen. Me ollaan nyt aikamme käytetty ja kiitoksia siellä siellä on saatu nyt älyttömän hyviä ajatuksia tänne. Kerätään näistä yhteenveto ja tuotetaan sitten se paketti, mikä me toimitetaan tästä jälkeenpäin. Nyt oikeastaan tässä vaiheessa haluttaisiin kysyä, että onko kysymyksiä? Voidaan, sammutetaan nauhoitus ja sanotaan tallenteen katsojille heippa hei ja jatketaan hetki linjoilla vielä täällä.